Lähtipä eräs poika yksin metsään kävelemään. Poika meni niin syvälle metsään, että viimein eksyi. Niin tulee siihen staala ja aikoo syödä pojan. Et sinä minulle mitään tee, koska olen niin vahva ja viisas. Huomenissa me kohtaamme tässä paikassa ja minä kysyn sinulta 17 kysymystä. Jos et osaa niihin vastata, niin sitten sinut syö. Olkoon niin. Seuraavana päivänä tuli poika tapaamispaikkaan ja Staalohan olikin jo siellä. Staalo alkoi kyselemään ja poika vastasi.